Hyvää huomenta. Nyt olisi keskiviikko 10.2. Aha, no tuuks sä iskää katta? Aha, tulee tällä. No niin, hyvä. Joo niin, kello on vartti yli 7 aamulla. Tässä pistän itteni palamiksi. Vähän jänskittää. Olisi verikokeet laboratoriossa, siellä on nää reumaa. Kokeet nämä kaikki, kun on niitä pahoja oireita semmoitteita, niin se siinä ja sen jälkeen olisi ultra tuosta olkapäästä, mikä on nyt ollut palasina, että mitä se on revennyt, että löytääkö ne sieltä vikaa kaakaan. Röntgenin niin ne on ottanut jo sieltä, mutta katsellaan tässä, miten homma etenee, että jos voin sanoa, että nyt kekee jännittyy. Mutta ei siinä mitään, niin katsellaan tässä matkan varrelta myöhemmin, mitä tehdään. Että katsotaan vaikka viime mietteet tärinä autosta. Jatketaan. No niin, nyt ollaan koppimopossa matkalla tuonne Janakkalan terveyskeskuksen laboratorioon. Pitää mennä sinne neulatyynyksiin. Tässä niin tulemme risteykseen, niin pääsee meikäläinkin sanomaan. Täällä on tyhmää täynnä, anna mennä vaan. Juna tulee, vanha sanonta. Mutta näytetään nyt maisemia. Me menemme tuonne eteenpäin. Kohta näkyy oikealla tumme. Siinä on tumme, missä ne tekee kylvökoneita, entinen sokeritehas siinä, piippu näkyy, niin siellä on nyt monia muita yrityksiä sitten, niin on, mutta ei ole pitkä matka enää Janakkala TK. Toisaalta se olisi hyvä, että tietäisi, että mua ainakaan periaatteessa mua ei haittaa niin kuin se. Toisaalta se helpottaisi, jos tietäisi, että tulisi se diagnoosi, että olisi sitten se reuma, niin kun, että saisi siihen jotain lääkkeitä, niin voisi helpottaa kipuihin, mutta näillä mennään täysillä, vedän silti päivä kerrallaan eteenpäin, pienillä voitoilla eteenpäin, niin tällainen. Kohta saa alkaa kasvaa. Meinaan mennä sunat sakasin, kun vähän jänskittää, niin kaivaan maskejan ja pääsee leikkiin taas tohtori Peltomäkeen sinne. Mutta ei mitään. Katsellaan taas jossain kohti lisää. Sinnepä sitten. No niin, nyt olisi verikokeessa käyty. Ja nyt odotellaan niinkin vähän aikaa kuin puoli tuntia, että pääsee siihen, mikä ultraäänipesuri, eikö siis kuvaukseen. No tätähän ei saisi tällä nyppiä, mutta justi otin käsidesiä puoli purkkia ja joinkin vähän. No vanha vitsi, mutta siitä on läppinyt aina, vaikka mä en mihinkään koskekaan itse täällä. Niin. Mutta ei mitään. Toisesta kädestä tuli 3 tyhjää arpaa, kun ne otti verta. Ja sitten toisesta kädestä osui heti laakista, eli 4 arpa voitti. Et tulihan sinne nyt pari reikää ylimääräistä, mutta se on aina, ei voi voittaa, kun ei niitä näe, missä ne on ja miten ne menee. Ja hei rakas, heilutaksä? Noin, mäkin heilutan. Joo, tää on terapeuttista tehdä tämmöstä taukovideoa, kun vähän aina jännittää, että mitäs sit tapahtuu. Mutta ei sinne ketään, niin kun täällä ei ole ketään muita ihmisiä, niin voi tehdä näin. Eli se on tossa, missä on röntgeni, niin sieltä mennään tulla. Jatketaan. No niin, nyt ollaan pihalla, eli ultrakin käyty. Vaimo hakee autoa tähän, kun ollaan pää sisään käy, niin
Tapaelan piha 13 Bertta kohdallani. Tänään pitäisi tuosta ultraäänestä tulla lausuntoon iltapäivällä lääkärillä, niin tuo sano, kuka sitä ultrasia. Sano vaan, että kun ei niin koneen tehot riitä, että verran käsivarressa tuo materiaalia. Mutta saa nähdä. Tuli tässä mieleen, mä näytän ton. Tässä on käytää, missä pääsee, ja tuolla auto on jätetty vähän tollain. Se on. Kannattaa saada huomioida sitten, kun tulee tämmötteisiin, ettei pussita ketään. Mutta ei mitään, ootellaan. Ne otti monta putkea reumahommien takia noita verta kattoon, niin miten sitten senkaan käy. Ja sieltä se rakas vaimo tulee koppimopoon. Sieltähän minun oma pieni kultani tulee. Mutta ei mitään. Tää oli tämmönen tupeke jo. Sairas kertoo, hyvin höyryä kekeni. Katellaan tässä, ihmetellään, niin hyvää puolen viikon väliä tästä ja loppuviikkoon äkkiä sillä lailla, että on viikonloppu, niin pitäkää itsestäne ja toistanne huolta. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin tilaa sekin, jos haluat. Löytyy yleensä vähän mukavampaa kuin tää homma. Palataan. Moikka, moi!